Keli taas on mitä on. Saatana tää sataa. 8 astetta lämmintä. Märkää, kylmää, ikävää. Norja. Huomiseksi aurinkoa, herkkua. Tänään siis rommia ja kalaa. Lähdetään tosta joka evästä. Mikäs se sit olikaan? Mikä viinimonopoli, että joku vastaava se oli. Evästä. Tankataan kunnolla huomiseen. Tullaan huomenna vielä aikaisemmin. Tänään lähdettiin joskus 6:30-7 liikenteeseen. Tullaan huomenna. Lähdetään huomenna nousee ajoissa jo. Niin ensimmäiset täällä leirissä siristelee silmiään, niin me ollaan jo liikenteessä. Tonne päin pitäisi suunnata. Siellä se Galdhöpiggen odottaa. Vähän laki näkyy. Ei näy kuule vasta. Tuskin on ihan huippu. Käydään haistelemaan tossa vähän vettä, mutta huomenna uusi yli. Siihen asti moni. No niin. Päivä 2 uuteen nousuun. Tai siis uuteen nousuun. Niin. Keli vetää ihan sanattomaksi. Tästä semmonen 3 varttia sinne ala-asemalle. Kasi muuta pösät käy. Onko pyöri? Pistää väkisin hymyilyt. Siinä on lähtö. Tarkkaa määrää ei osaa sanoa. Tarkkaa korkeutta ei osaa sanoa. Mieli on hyvä. Jonnekin tonne. Mitä väliä sitten? Niin kuin eräs ranskalainen saattaisi sanoa, magnifique. 2114. Tässä ollaan en tiedä näkyykö tässä kuvassa edes kummonen saatanan pudotus tostakin on tonne. Mutta 2114 korkeutta Kepsin mukaan. Tässä ollaan niinku Kebnekaisen korkeudella. Vielä on 300 mentävänä. Saatanan kuuma. Hänin tuskin tuulee. Kuten kuvasta näkyy ilman paitaa. Paksumahakin saa joka aurinkoa. Ihan mieletön ilma. Tää on niinku sanoin kuvaamaton. Janne, kävele tohon vielä 10 metriä. Nyt tuu pettyä, tuohon reunalle. Sieltä tulee, mä oon tarponut hulluna äellä. Tää tulee perästä. Uskomatonta. Miten saadaan alunperin Ylöjärveltä oleva miekkonen sanattomaksi? Tällä tavalla. Ei täällä ole paljon lisättävää.
Himonen nousu. En tiedä miltä näyttää videolla. Mutta se, että nyt kun ei saa tässä niinku näinkin vinossa rinteessä, niin toi ylämäki ei oo mikään sana. Niin vetää ihan perseestä. Hiukan vielä. Rapea. Se on 1,5 metriä, sano GPS. Officially here. 2469. Kepsi huijas matkalla. Se näyttää tälläkin hetkellä 2512. Elikkä 50 metriä suurin piirtein yli. Koordinaatit 61, 38, 11. En mä niitä osaa sen paremmin lausua. Ja pituus 8, 18, 44. Ei tästä ei hirveästi lisättävää. Try yourself. Todella suosittelen. Paljon norjalaisia, mutta vittu eikö siinä. Sieltä tulee, perästä tulee salvaria, niin saadaan huikat. Homma voi. Ei lisättävää. Sitten on vuorossa viikon luontoääni. Krak, krak. Näin sanoo huiputusjuoma. Panitko ravistain? Eikä se sen verran heilunut. On se. Perillä. Te on poikeen mitään sanottavaa. Kattokaa maisemia. Seuraavalle. Pienet sille. Niin. Ei kommentteja. Pienet sille. Huippuhomma. Huippuhomma. Niinku ei Juvakka tapaa sanoa. Omdet paravis. Toiset vielä. Over and out. No niin, tää on nähty tääkin viikossa, eli supsitaanpas vittuun. Eli pois. Eli pois. Persliukua testataan seuraavaksi, jahka kunnon alamäki löytyy. Näin se homma etenee. Perään vaan. Tasamaa. Pakko pitää rotsi niskassa, polti itteni. Tänään rapu, huomenna papu. Se on tummanruskea kaveri on tulossa himaan täältä. Tsiikatkaa tätä ilmaa. Tää niinku enää pikku ryykäsy sillan yli. Tuoksuu jo tervatut lankut tänne asti. Autot on tuolla. Mieli on tuolla. Jäsenet on väsyneitä. Ryhmän jäsenet. Omat jäsenet. Mut keli kruunas kyllä. Seuraavaksi pizzalle. Saunaan. Suihkuun ja sitten pikkuhiljaa flygarille Venäjälle huomisaamusta lentää. Siinähän se oli. Oh.